Moikka vaan kaikille ja se olisi oltu pitkästä aikaa Minecraftin parissa ja kakkososa parissa. No otetaan sekin tästä vähän miittiä. Nyt heti alkaa tulee yö, joten mä menen nukkumaan. Missä mun sänky oli? Onko mulla sänkyä? Mä en muista se, että niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi pelannut minä. Joo, minne tää nyt vielä? Mikä? Niinku täällä oli tää mun ylinkoti vielä. Niin täällä on sänkyä. Mä tykkään tästä maanalaisesta kolosta. Mutta tänään mä vähän mietin, että mitä vois tehdä, niin meidän kannattaisi saada nää nyt täältä niin kokonaan suojaan, koska täältä pääsee kaikki örkit vielä sisälle. Me pitää hakea vähän sändiä. Paitsi, että mä heti huomaan, että mun lapi on niin huonossa kunnossa, että on mulla kiveä, mutta on mulla jo puuta. Onkohan täällä puuta? Joo. No se kelpaa. Noin sitten täältä noin. Tommonen. Nyt haetaan hiekkaa. Saadaan se sulatettua. Ja samalla voidaan käydä vielä hakkeen vähän puita. Tänne pitää myös sitten tehdä joku ovi ja jotkut portaat alas. Tässä oli toi kylä vieressä. Onko mä käynyt siellä? Mä muistan noin. Tuolla on tuolta biomia tuolla päin. No. Aina tässä on. Miksi mä tein heti kamalan virheen, kun mä hakkaan nää tämmöiset. Nyt kannattaa ottaa kaikki nää. Nyt pitää täällä hakkaa täältä käsin. Tähän päälle. Ihanan paljon hiekkaa. Eihän tämmönen lapio kestä mihinkään kauaa. Tässä on sitäkin tätä hiekkaa. Tätä hakkaa niin nopeasti. Onkohan mulla jo stäkki? Ei. Täällä oli vielä vähän lisää sitten. Tässä oli vielä vähän lisää. En usko, että 64 hiekkaa riittää. Mihin mä sitä edes tarvii niin paljon muuta kuin tohon ja sit vähän tohon. Sitten tohon vielä semmonen pieni parveke, niin ai että. Tulee hieno talo. Ne portaat kyllä tähän tulee niin käytännölliseksi. Eli nyt mä tarviin. Pitäisikö se tehdä tästä puusta vai hakea tota puuta? Mun pitää käydä hakea tota puuta kohta. Vai oliks täälläkin uuni? Oli täällä jo uuni. Otetaan puuta ja sitten hiekkaa. Ja sillä aikaa käydään hakea tota oakkia, koska se näyttää mun mielestä paljon hienommalta tossa. Mikä toi nyt onkaan tulee tosta parvekkeesta.
Tässä on lavaakin. Jos sitä joskus tarvii. Mä uskon, että mä tarviin vaan sen verran puuta, kun mulla riittää pikissä, että mä pystyn hakkaamaan. Niin mä uskon, että mä tarviin sen verran vaan. Mulla on nyt jo 14, jos me tehdään täältä, niin 56 täkkiä on melkein. Olisikohan tossa tommonen pieni laava juttu? Nyt on myös puuta ihan hyvä olla varmuuden varaltakin. Mä uskon, että nyt tää riittää jo. Siis tässä on joku laavajuttu, joka niinku valuu tänne asti. Voisi tässä alla olla jotain? Mä en siis tätä itteni laavaa. Taas mä en usko, että siellä ei mitään niin tärkeää oo. Tuolla on koti, se näkyy aika kauas. Hieno hyppy. Vaikka itse sanoinkin, niin oli hieno. Tuo oli ihan mahtava hyppy. Hajaa. No mä kyllä tarviin portaa tänne niin paljon. Mitään kun täällä koittaa hyppiä. Nopeasti, kuinka on tullut 5. Olin mä oikeas näin nopea. Kuin hitaasti näitä tulee, kun näitä ehtii tulla 5 siellä, kun mä käyn tuolla ja sitten niinku tuolla ja tuolla hakkaamassa noin puut. Sitä jäs 5. Niitä tulee niinku, ja mä olisin ehkä 3 minuuttia. Niistä tulee niinku ihan sielirraan hitaasti. Täällä tätä arkkutilaa nyt vaan niin paljon. Näyttääks tää nyt hienolta, kun tää on pelkkää lasia? Näistä on semmonen lasikupoli. Mut tänne tulee semmonen. Jos tänne nyt niinku rakentais silleen. Jos rakentais silleen. Tolleen. Sitten, täällä on Kraftmarina kiva, mä teen. Jos tästä tehdään vielä niinku ihan semmonen kunnon talojuttu, niin tarvii sit vielä tämmöset tukipylväät. Sitten mä tarviin täältä crafting tablein. Asetan sen tuohon. Sitten mä teen täältä niin stikkejä. Sitten mä täältä rakentelen aidat. 9 kappaletta. Niinku tosta tohon.
No ihan 9 kappaletta riittänyt mihinkään. Ei kyllä nämä mun puutkaan kyllä nyt riittänyt mihinkään. Mä tarviin näin paljon vielä. Aivan täydellinen määrä. Hetkonen, hei. Ikakone, jos tää on 5, niin sit tästä lähtee tonne. Eli mun puuttuu niinku 1. Mä oon 1 liian vähän, mä en jaksa. Miten mä oon sit rakentanut tän eri tavalla? Niin. Jos näin. Otetaan nyt pois. Tähän olisi kun tälleen ja sitten tälleen. Jaa. Nyt puuttuu 2. Nyt mä teen 3, sit mun loppuu ihan just puut. Noin. Miksi mä muuten kävin noin kaukaa? Joo, mä oon ehkä vähän huomaamaton. Nopeasti takaisin yläkertaan. Nukkumaan tänne minun hienoon pinkkiin talooni. Tunkilulla. GM. Hei joo, sä et sitten tänne tulos, onko selvä? Lähde pois. Älä yritäkään tulla. Niin kauppias lähde pois. Nyt ehkä voitais nopean ikkoro-annaus kivikirves, joo mä tein nämä. Niin. Sitten mennään täältä hakea vähän lisää puita. No, sit kun näitä joku ehkä... Sit kun ehkä tää pitki menee rikki, niin sitten hetkeen tarvii tulla hakea. Koska mä en jaksa alkaa toinen sekunti tulla hakea täältä lisää puuta, koska mä haluan nyt tätä enkä sitä ihmeen pinkkiä puuta, minkä biomilla mä nyt on koko aika. Noin. Valmalla jo puuta. Alkaista ole ihan hyvät. Kyllä tää kohta varmaan alkaa riittämään ja ehkä vielä pari puuta pitää hakata. Pois tieltä. Kakohan mulla on jo tarpeeksi, kyllä mä luulen. Joo. Tää mitä 40 puu. Näin. 40 puuta. Nyt on riittänyt. Hujaa. Ihan mahtava toi parveke kylläkin. Se on isompi kuin vitsi toi koko vitsin talkoa. Onko tää niin iso? No, ei. Ei minä. Ei kun niinku tässä oli tää niin. Mä oon ollut nämä fiksumpi joskus aikoinaan. Että... Noin, tässä on hyvä. No minnekään mä onnistuin jättämään ne pinkit ihmeet. Nää puut. Ei kyllä näkynyt tuolla.
Sitten niitä on pakko olla täällä. No en mä tarvii niitä pinkkejä puita, kun... Minneköhän mä oon ne vienyt? No. Kyllä jostain löytyy kohta. Ei ne nyt ollut edes minkissä. Eikä ne oikein paljon missään näistä. Joo, mä oon kyllä tehnyt nyt kyllä niin hyvän kadotustempun. Tai unohtustempun itse asiassa. Tai sit mä oon kattonut väärin. Mites tohon näyttäis tommosen hienon oven? Oho. Jos tämmösen hienon oven laittais. Arvokkaa mitä mä just näen. Tuolla on laiva. Tuolla on laiva. Mutta rakennetaan nyt tämä ensiksi. Ehkä nyt vaan tehdään näin. Sitten eikö mä halusin tälleen kyllä itse asiassa. Nyt on hienot tukipulveet. Ei näin. Älkää vielä sanoko mitään, tästä tulee vielä muuttumaan. No niin, sit otetaan tosta noin pois. Toi, sitten tää pois ja nyt täällä on ihanan paljon lasia. Niin sitten tehdään lasi. Mä en kyllä yhtään nyt tykkää kyllä tästä sittenkään. Kun ei vaan nyt näyttänytkään niin symmetriseltä, miten mä ajattelin. Näin. Ja hieno. Sitten tämmönen vähän vielä korkeampi katto. Ei. Nyt tuli yksi liian matala. Noin. Sitten tähän vielä kaipaa tulleen ja tohon tuolle. Ja sitten mä voin tulla tänne kattelemaan juomaan aamukahvia. Mä luulen, että tää video alkaa olla tässä. Tykätkää, jos tilaatte ja kaikki varmaan odottaa sitä, että ensi jaksossa me käydään tutkimassa tuo laiva. Ja rakennetaan ylempää kotia. Mut se ois. Moikka!